Hei kaikki tamperelaiset! Tampere ja Essen ovat olleet ystävyyskaupunkeja jo 60 vuotta. Olen Sampo Korkeala, suomalainen sellisti Essenin filharmonikoissa, ja lähetämme teille musiikkiterveiset Jean Sibeliuksen Valsetristen muodossa. Meidän orkesterillamme on erityinen yhteys suomalaiseen ystävyyskaupunkiimme, koska oopperatalomme Essenissä on Alvar Aallon käsialaa ja nimetty hänen mukaansa Aaltoteatteriksi. Sovituksen 8:lle sellolle on tehnyt sellistimme Anja Rapp. Toivomme, että nautitte musiikista.